Joko. Hyppää toinen. Ai niin, se ykkönen tuli hyppää. Tää on ihan koulutuksesta vaan. En tiedä, tää on nyt joku tämmönen koulutettava. Lähtee. Ykkönen nolla. Onko tässä Selma? En minä tiedä mikä tämä on. Tupla vieskari tää. Ai tupla? Kakkonen nolla. Kolmannen hyvän. Nolla. Viisi A ja B nolla. Mä joskus tuli Maneetin kahdesti Elviksen päälle. Se päätti olla niin villi. Sitten seuraavan kerran mentiin Maneetiin. En nyt ovelta katsoa, että tuo oli siellä pöhään. Ympäri minä en tiedä. 7 nolla. Nyt kello valmiina taas. Saa käsi jo viimeistä lähestyy. Mitkä lähestyy, niin se kyllä ihan silleen, se tiputtaa. Ja 8 nolla jatkaa. Nyt sano se ensimmäisen vaiheen aika tuonne. 9 nolla. 83 0. Niin, mikä se oli? 83 0. 83 0. 10 nolla. 11 nolla on nyt. Jos aikaa merkkaa, niin me aletaan olla hiljaa ja sen jälkeen sanoa. Vai missä se kysyy? Ensimmäinen kohdalla ei nyt ole edes. Jos se on, niin 12 A4, pudotus, B0. Meneekö toi? Ei pitäisi. Ei, se on ihan manaa kuule sillä. Nyt lähestyy viimeistä, kellot valmiina. 13 0 ja maalissa. Hyvä!